Kallista päätä sivulle, kallista myös ylävartaloa. Tätä tehtiin jo aiemmin. Eli sai nostaa kättä ylös myös. Mutta nyt tässä versiossa jätetään ne kädet alas. Kallista sivulle. Ja sitten jätä joko tähän liikkeeseen, sivu-sivukallistuksiin, tai lähde viemään ylävartaloa vähän sinne etuviistoon, takas sivulle, palauta keskelle. Sivu, etuviistoon, anna käsien roikkua, palauta sivulle, takas keskelle. Sivulta tämä näyttäisi täältä. Sivu, etuviisto, takas sivulle ja ylös. Sivu, etuviisto, takas sivulle ja ylös. Ja sitten jos haluat, voit tehdä tästä vielä vähän isompaa liikettä ja muuttaa sitä pikkasen. Eli sivulle, etuviistoon, keskelle, toiselle sivulle ja sieltä ylös. Sitten toiseen suuntaan. Sivulle, etuviistoon, keskelle, toiselle sivulle ja sieltä ylös. Ja sivulta tämä tosiaan näyttää tältä. Sivulle, etuviistoon, keskelle, etuviistoon, sivulle ja sieltä ylös. Ja toiseen suuntaan sivulle, vaihdat keskelle, sivulle ja ylös. Ja nyt tämä liike, missä ei viedä ylävartaloa sinne tässä puolikaaressa kauhean alas, niin tämä liike vaikuttaa eniten sinne niska, hartia, yläselkä puolelle. Eli tämä on oikein hyvä liike ja kannattaa tehdä tätä ensin muutaman kerran ennen kuin siirryt isompaan liikkeeseen. Ja siis jos haluat, niin voit siirtyä isompaan liikkeeseen. Eli sivulle, keskelle, toiselle sivulle ja ylös. Moikka Amanda! Mitä asiaa sulla? Mitä asiaa? Moikka! Ja sivulta ylös. No, tuu tänne. Tuu tänne. Jatka edelleen vaan liikettä. Sivulle, keskelle, toiselle sivulle ja ylös. Ja sivulle, keskelle, toiselle sivulle ja ylös. Vielä vaan sivulle, keskelle, toiselle sivulle ja ylös. Tuu takaisin. Tuu tänne. Tuu tähän. Tule. Ja sitten vielä viimeisen kerran. Sivulle, keskelle, toiselle sivulle ja ylös. Ja pyöräytä olkapäät taakse.